Oikein hyvää päivää kaikille ihmisille ja tervetuloa takaisin rakentelun Minecraftissa eli Minecraft-rakentelun tai rakenteluprojektiin tai minkä vaan haluatte pariin. Ja tämä on jakso 21 ja nytten on taas aika pelata Minecraftia pitkästä aikaa. Siis työ ihmiset kyllä oikeasti, työ välillä hämmästytätte minua, koska me tiiän, että vaikka teitä onkin yli 600 kappaletta, niin se johtaa tällaisia pieniä ongelmia aina välillä. Enkä meinaa mitään sellaisia vakavia ongelmia, ei tietenkään, mutta väli tulee mulle sellainen hetki, että mä ajattelen, että hetkinen, onko tässä mitään järkeä? Koska vasta tässä vähän aikaa sitten, niin kun tuli tää Mob of the Dead tähän Call of Duty, jos te oikein kova Minecraft-fani, niin sitten ette varmaan ole kattonut ollenkaan niitä videoita, mutta varmaan olette huomannut, että me on laittanut aika paljon niitä videoita. Joten mulle tuli aika paljon valituksia siitä, että minkä takia siette Minecraftiin. No, tässä nyt teille on Minecrafti, ei mitenkään silleen niinku, että tässä nyt teille Minecrafti, et siis jaa. Vaan enemmänkin silleen, että kun jos tollain uusi DLC tulee, niin koska me tykkään aika paljon Call of Dutysta, kuten myös Minecraftista, älkää tottako minun väärin, niin me haluan pelata sitä, me haluan tehdä paljon videoita siitä sen takia, koska ihmiset nauttii siitä. Jos ette huomannut, niin niissä videoissa on aika paljon laikkeja, ja ne on jokainen on niistä on ihminen, joka tykkää siitä videosta. Ei mitenkään nyt kellekään taas silleen, että no niin, mie unsuban, koska sä et tykkää musta, koska mä tykkään Minecraftista, eikä mitenkään tolle oikeesti. Mie en osaa tehdä tollaista ääntä. Oho, maailma taas vähän tekee jotain. Laitetaan vaikka 80 brightnessi. Hello! Kiitos. Mie en halunnutkaan enää nähdä maan läpi. Jotain tää vieläkin tekee tää varmaan jotain chunkkilatausongelmia, mutta siitä mä ei nyt huolehdita. Oikeastaan mennään nukkumaan ensin. Mennään. Tässä jaksossa nimittäin aiheena on taas loppu. Eli siis endi. End. The end. Ja oikeastaan mulla ei ole tullut yhtään lisää niinku edistystä sinne endiin pääsemiseen, koska minä en saanut yhtään Eye of Enderia, en ole tehnyt mitään sille paikalle, mutta nyt me tehdään niin, että me tyhjennetään se koko paikka. Sen takia me tein järkyttää Storchei, sen takia mulla on palikoita ja kaikkea. Me käydään tyhjentämässä se paikka, me käydään valasemassa se melkein kokonaan, ainakin sitä me yritän. Mutta tää creeperi saa nyt tuhonsa. Se saa tuhonsa. Oh, what is going on? Ha ha ha. Ei. Okei, tiedättekö mitä? Nyt kävi hyvin erittäin huonosti. Mun näppäimistö ei vastaa. Ottakaa, me pistän itteni kävelemään veteen. Ja oh no, me uppoan. I'm sinking. No, noni. Mitäköhän toikin oli? Wow, what? Okei. Me menisin jo panikoitua hetken tuossa. Siis mun näppäimistö ei vastannut ollenkaan. Se vaan jatkoi kävelemistä koko ajan eteenpäin. Me ei voinut mitään tehdä sille. Oli pakko vetää sitä se irti ja laittaa takas. Mä en tiedä mitä se tapahtui. Älkää kysykö multa. Mun se creeperi oli vähän valitettavan lähellä tuossa kohtaa, niin ei viittinyt paljon alkaa tekemään mitään. Se olisi niinku äkkinäisiä taistelun liikkeitä, ottaen huomioon, että me ei pystynyt hyppivää tai mitään. Mutta kriisi vältetty. Herran aika. Me tarvin hengähyksen. Huhhuh. Okei, missä se endi oikein nyt olikaan? Oliko se täällä? Me tein tikkaa tonne alas. Se ei ihan järkyttävän syvälle. Se on ehkä hyvä juttu. Mun ei tarvi jos me haluan tehdä vaikka jonkinlaisen spavneri-ansan tai jotain, se on ihan kätevä. Me peitin ton laavakuopankin jo, koska silverfishit. Peitetään sitten tämäkin muuten. Wow! Näittekö mikä toi oli? Kuten näette, Minecraftin vielä vähän näköjään tekee jotain tällaista. Mutta jos näette taas sen graafisen bugin, mikä ei näytä olevan mahdollista, niin älkää peljästykö, se on vaan tää mun
tämänhetkinen olematon näytönohjaaja. Okei. Okay. Eli jos mä lähdetään vähän tänne, niin kuin tänne. Hetken, oliko tuo kirjahyllyi? Nythän mä vasta muistin. On, hyvä. Niin, täällä. Että mullahan on silkkinen kosketusakse, joten kattokaa. Oh yes, yes please, mitä täällä on? Kirjoja ja paperia. Kata, heitetään nää nyt vaikka tonne ja no emme stäkkiä noita tarvi. Noin me tarvin. Oh yes, kiitos. Näitä on muuten aika paljon. Yes, loistavaa. Tää kirves oli hyvä. Me nimittäin emme muista, teinkö me sen jaksossa. Oh no. Emme muista, että teinkö me sen jaksossa vai en. Mutta mie enchantasin. Mikä tuolla on? Siellä on tortsi. Okei. Kattokaa, täällä on lisää kaikkea. Tämähän on muuten jännän näköinen paikka. Okei, valastaas nyt tää lähialue tästä, ettei mitään pahuutta ilmene tänne lisää. Oh yeah. Yeah, get away! Get away! Get away from me! No, hyppääs nyt sinne päin. Toi, niin me ei muista, että teinkö me sen... Wow, tää on kyllä pahasta klissaan tullut tääkin mainit. Että teinkö me sen jossain jaksossa sen Tämähän on jännä muuten. Tää on niinku tällainen myste... Kattokaa tät! On tää Minecraftin maailmanluontimoottori kyllä aika loistavaa työtä tekee. Sinne putos joku. Haha! Pudotkaa pois. Ja emeralds. Emeralds, emeralds. Katsotaan nyt vielä tänne päin. Täällä oli kai... chesti. Oh yes, enderpearl 1/12 kerätty, koska mulla oli minusta kaikki niin tyhjiä. Siis tää on ihan valtava tää paikka. En mä tiedä, pystynkö mennä tutkimaan tässä jaksossa. Oh no, ha. Get away. Get away from it all. Terve. Miten se hurisee? Huriseeko hyvin? Mennään vaikka tästä tänne. Tänne tulee kultaa. Kerätään sitä rautakin nyt. Miksipä ei, kun olen kerran jo näin alhaalla. Kyllähän minä nyt ilmaisen raudan aina hyväksi. Täällä oli vielä jotain. Täälläkin on. Rautaa. FE. Paljon FE:tä. Hyvin paljon FE:tä. Jos te ette tiedä, mikä FE on, niin sitten pitää käydä vielä kouluun hieman pitemmälle. Jos te tiedätte, niin hienoa. Ottakaa mauespala kakkua jääkaapista. Ja missä se jääkaappi on, sitä minä en kerro. Täällä on noin mun roinat, sitä mä en halua. Mut mitä mä haluun, on että rikotaan ensin nämä. Ja sit totaalisesti tuhotaan nämä kaikki kirjahyllyt. Ja viedään ne talteen. Näitä strongholdit on tosi käytännöisiä. Silleen jos mietitään, niin kirjahyllytkään ei ole mitään sellaista niinku arvokasta, järkyttävän. Mutta jos mietitään, että kuinka paljon nahkaa siihen nykyään menee. Onhan mun lehmäfarmi, mutta kuinka paljon nahkaa silti menee yhteen kirjahyllyyn? Ootas hetki, lasketaanpas. Yhteen kirjaan menee yksi nahka. Yhteen kirjahyllyyn menee kolme nahkaa, joten... tai siis kolme kirjaa, eli kolme nahkaa. Joten mitä me tässä hakkaan, niin on varmaan siis stäkkien ja stäkkien arvosta nahkaa. Joten joo, mä en sanoisi, että tää on ollenkaan huono. Mä voin tehdä vaikka mun loma mökillekin enchanttaushuoneen ja kaikkea. Joo, paljon moni on jo. Mulla on melkein puoli stäkkiä. Herran aika, näitähän kertyy. En mie nyt tuot yläkerrostu keräämään vielä. Mie käyn hakemaan sen sit vaikka myöhemmin. Mutta tää on oikein onnenpotku mulle, koska kirjahyllyt, niin kuin me sanoin, on arvokkaita. Tai no periaatteessa ne ei silleen, wow. Okei. Ne ei silleen ole arvokkaita, koska kyllä sä pystyt tekemään niitä niin kuin päivässä varmaan 10 stäkkiä, jos sä haluisit. Mutta eikö tää nyt ole paljon helpompaa kuin lehmien farmaaminen ja viljelemiin ja tappamiin ja kirjojen tekemiin ja puun hakkaaminen, että saa tarpeeksi kirjahyllyä ja kaikkea. Tää on tosi kätevää. Me putsaan nää huoneet ihan täysin. Heh. Okei. Se saa nyt olla siitä kirjahyllystä täks menneksi. Jos me lähdetään tänne päin, niin mitäs täältä on? Lisää emeraldia. Tää on muuten aika valtava paikka. Pystynkö me ottaa ton tosta tolleen? Ei. Se on menetetty. Voi.
Pohja, uhua. Uoh. Mene pois. Sinua ei kaivata täällä. Kannattaisikohan mä nyt ihan mennä näin tästä niinku. Niinku come on. Tää ei näytä todelliselta. Tai se ei näytä mitenkään järkevältä. Mennään tästä vaikka ylös seuraavalle tasolle. Ottakaa me hissin seuraava. Niinku mikä tääkin on? Come on. Tunneli mikä vie tyhjyyteen. Kyllä me tiedän, että Minecrafti ei pysty tekemään näistä strongholdeista ihan tavallisia, mutta tota... Pois ens hyrit. Mitä toi ovikin yhtäkkiä vaan hävis? Mitä tää tapahtuu? Come on! Koettakaa nyt ens. Niinku, really? Oh no. Oh, melkein putosin. Oh. Mene! Pois! Ja siellä myös. Tuskan tuojat nää kaksi. Okei, mennäs portait alas. Katsotaanko, että mennään selvä itse ikinä ulos täältä. Onko täällä joku? Hui! Niinku, tekstuurit. Hello! Mennään sä haluat kysyä tosta mitään lisää. Laavaa. Nyt pitääkin olla varovainen. Niinku, mitä tosta tapahtuu? Kattokaa! Ei tos on sori. Tapoinko me just sen? Yhden iskulla! Tää peli ei oo todellinen. Lepakoita ei voi lyödä. Ne kuolee. Ah, lapisi. Onks mulla ei välttämättä ois. Oh. Tuleeks toi merestä? Tulee. Mun on turha yrittää estää siis tot valumista. Joo. Tervetuloa. Tervetuloa tekstuurilagin maailmaan. Wow. Onks siinä chesti? Ah! Iron tavaraa. Hienoa. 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 Oh no. Täällähän on koko pubiryhmä häivytään täältä. Hiekkaa! Eli tää on selvästikin tota merenpohjasta. Merenpohjasta tota vetästy. Joo. Tää näyttää tota aikas todellisella. Nyt meidän on pakko päästä ylemmäs, koska tää paikka alkaa näyttää huolestuttavan tota tyhjältä. Me pois. Heitinkö mie mun nuolet pois niinku ihan oikeesti? Onks mie näin tyhmä? Olen! Kuoli se. Nyt mä oon yksi nuoli. Minusta tuntuu, että mie en tee kyllä yhä mitään. Mutta silläkö väliä? Me silti jatkamme eteenpäin. Oliks toi timantti? Eikö se on kultaa? Ha! Terve spideri! Spideri, spideri. Miten spärisee ja pörisee? Eikä toi luoda hämääkki. Ei. Hyvä. Me ei mennä hetken panikoituu. Et se on luoda spärderi. Me en varmaan ensin enää löö mun tietä takas alkuun. Hei, me pois täältä. Pimeä on. Valita jos työtte nää. Oh no. Vihreä ongelma pötkylä edessä. Ongelma jätettä. Omena ja rautamiekka. Mie en kyllä tarvi oikeastaan. Hui vitsi. Anteeksi, mä pelästyn. Hello! Onko joku ovella? Kuulostaa ihan kuin joku ois ovella. Mene sitten kaavaamaan. Kaikki ne onkaan siellä ovella. Mä en nyt jaksa tätä. Ai siinä. Hello, zombies! Welcome to my house! Mitä? Siis oikeesti tää on kyllä kuin yksi okkelo. Mä tiedän, monta ihmistä sanoo vaan, että ne kaivaa seinistä läpi, mutta mä en oikein tykkää siitä keinosta, koska minusta tuntuu, että täältä löytää kyllä kaiken oikeastaan aika hyvin muutenkin. Hei, terve skeletoni, mitä sä oot vankisellis? Vankisellis, minkä ovi on auki? Fine. Kriipaa. Ihana suomalainen kriipaa. Mene pois. Mä just tajusin, että kuinka hölmää toi ole oikein. Ihan suomalainen kriipää. Mun pitää muistaa hengittääkin väliin. Herran aika. Sori. Välityöt, mä tiedän, että välityöt ei ymmärrä minua ollenkaan. Ja se on ehkä väli jopa parempi. Emeraldia. Hetken, onks tossa
Oikeesti tää on ihan... Kuinka matala me ollaan? 11. Well, pretty low that is. Aha, aha. Mennäs tänne päin. Syöksyimme pimeyteen. Täällä voisi löytää jopa timantteja, jos olisi tarpeeksi onnekas, mutta tota... Mun onnella niitä ei löydy. Ja tähän on muuten pitempikin päämäärä, jos te haluatte tietää tähän, että minkä takia me valasen näitä kaivoksia näin paljon. Niin, kulta. Mut sitä mä en tarvi. Ainoa peli maailmassa, missä kulta on arvoton, Minecrafti. että minkä takia me valasin nää se on sen takia, koska me haluan tehdä varmaankin pitkäaikaisen mobispavnerin, tai ei spavnerin, vaan niinku trapin myöhemmin. Se on yksi mun suurista saavutuksista, mitä me haluaisin tehdä. Mutta minusta tuntuu, että me tarvitsemme vielä kooppelistoneja siihen aika paljon. Aika paljon. Mutta se ei ole mikään ongelma. Etsimme siis kooppelistoneja. Ja sitähän ei olekaan kuin kaikkialla ympärillä. Mulla ei ole enää järkyttävästä torcheja. Joo. Tuo oli kyllä varmaan koko tämän Strongholdin hyödyllisin huone. Pitäisikö sanoa silleen? Ai herran aika. Mene pois. Hus. Zombi. Miksi ilmestyit? Mistä ilmestyit näin? Pikaisesti. En tiedä mihin suuntaan mun pitäisi mennä. Mä en tiedä. Miksi työ ette kerro mulle mihin suuntaan mun pitäisi mennä? Hetkinen. Oh no! Oh shit! Ilkeä silver fishy. Ja mie en sano sit, mie tiiä, mie en sano sit. En. Mie pystyin olemaan sanomatta sit. Spiderit, missä olette? Hetken, täälläkin on tyhjä kaivosta. Wow. Siis tää paikka on oikeesti niinku ihan sick and twisted, sanotaanko suoraan. Mä en tiedä, että mistä täällä pitäisi aloittaa. Kultakypärä zombi. Tule tänne. Me tarjoan sun kypärästäs hyvän hinnan. Ja se on miekkaa naamahan. Mä sain sen. Mä muuten sain sen kypärän. Oh no. Kiitos. Kiitoksia. Missä se on oikein? Vielä yksi. Protectile protection. Ihana kypärä. Nyt on oikeesti jumittu mun päähän. Nyt mä en sano sit niinku varmaan tän koko jakson loppuun asti. Mistä tietenkään kukaan ei pidä. Oh no. Ongelmia edessä. Ongelmia vihreässä paketissa. Oh jee, näittekö mikä hullu trickshotti toi torchi oli? Mennäs vähän tänne. Oh jee. Hei, tuolla on chesti. Ai, tämän mie kävi jo silloin. Tää ei vaikuta menevän hyvin, mun on pakko päästä pois täältä tyttö. Pitäisköhän mun palata ehkä alkuun, tää vaikuttaa olevan aika... Mistä mies pääsen? Mistä mies lähin? Come on! Mistä mie lähin? Nyt saatte kertoa mulle ja muuten vähän äkäseen. Täs mie olin silloin, okei. Mie tulin täältä jostain. No, come on. Täältä. Mie olin... Täällä? Tulinkohan me jostain niinku täältä tai jotain? Pääsinkö täältä ensin mihinkään? Pääsen, mutta tää on joku tällainen minikaivos. Tulinkohan me täältä? Oikeesti mie vaan arvuutta. Mie en oikeesti muista yhtään, että mistä me tulin. Ja sehän se ongelma on näissä strongholdissa. Nyt mä muistan. Täällä, tää kirjasto. Hienoa. Ja mistäs mä pääsin tänne kirjastoon oikein? Oliks tää se alkuhuone? Ja sit täällä on se portaali. Kyllä, hienoa. Toihan meni yllättävän hyvin. Mennään pois täältä ennen kuin silverfishit tuhoaa mun kehon kokonaan ja syväisesti. Pois. Hienoa. No. Mitä? Meni uni tää... Kattokaapa tätä. Eikö se ole hieno näkymä? Minecraft. Lakkaa lagaamasta. Syö.
vitamiinisi Minecraft. Äläkä lakita mulle. Come on! Et täytä mulle seinien läpi. Mie en halua olla wallhackeri. Ihan oikeesti. Mie en halua. Virallisesti mä en halua olla wallhackeri. Minecraft. Mun pitää korjata se. Ja vielä yhteen kysymykseen mie vastaan tähän lopuksi. Että minkä takia mie on uudessa snapshotissa Minecraft 1.3, 13v16, jos mä oikein muistan v16a on tullut jo. Ja siinä on, jos ette halua kuulla mitä siinä on, niin älkää kuunnelko nyt. Siinä on hevosia! Siinä on hevosia! Yeah! Siinä on oikeita hevosia tällä kertaa. Ei niin kuin siinä Minecraft 2.0, siinä on oikeita hevosia. Ja ne on varmaan aika kivoja, mutta se on niin paljon muuttunut se pelin tähän mennessä, että mie en viittinyt alkaa säätämään backupeen kanssa tämän maailman kanssa, että me haluaisin tehdä backupin siitä. Mutta ehkä ensi jaksossa, joten katsotaan sitä. Mutta toivottavasti nautitte tästä vaaran täytteisestä jaksosta, mikä jäi kyllä vielä vähän kesken toi urakka. Mun täytyy käydä valaisessa loppuun, mutta tällä kertaa sitä olla siinä. Joten toivottavasti nautitte jaksosta. Ja jos nautitte, niin muistakaahan painaa sitä like-näppäintä siellä alhaa sit oikein sellainen kunnan ping peukku ylös ja sellainen hymynaama, niin siitä se on hyvä juttu. Koska jos te mietitte, mietin teille viidettä päivittäin ja työ ette maksa siitä mitään, niin minusta tuntuu, että yksi napin painallus on pienintä, mitä me on ansainnut tässä vaiheessa, joten jos te sen pystytte mulle tarjoamaan, niin me on hyvin tyytyväinen. Kiitoksia. Joten nähdään ensi kerralla ja näkemiin!